No niin, hyvää iltaa taas. Tutoriaali Savin pariin. Tänään laitetaan auton sähköt ja sitten runkoa valmistellaan ja viimeistellään. Mutta nyt ekana sitten tässä on kello vaikuttava, että on ilta, niin nukkumaan. Mutta ennen sitä mieltä saattaa ruuvat jääkaappiin. Koska nykyään pelissä niin nämä ruokatarvikkeet pilaantuu, jos ne ei ole jääkaapissa. Mä en sitä heti äkkiseltä viimeksi muistanut, kun mä avasin tämän pussin, mutta ei voi mitään. En mä käynyt kaikkea muista, kun tähän on tullut aina kaikkea uutta, kun on tottunut johonkin vanhaan. Mutta ruuat pitää tosissaan jääkaapissa, ja sitten jos sähköt sammuu, niin se on sitten voi. Kannattaa sähkölaskua maksaa ajoissa sitten. Tulee tuonne postilaatikkoon. Tätä ei ole tietenkään pakko kaikkea tänne laittaa. Voi osaan jättää tähän, kun ne pari päivää säilyy, mutta kannattaa olla silti varovainen oikeesti. Sokeria hiivat, että tarvii laittaa kaappiin. Koska ne on tommosia kuivatarvikkeita niin sanotusti. Mehua ei tarvii myöskään, se on tiivistettä. Noin. Nyt nuo riittää. Nyt sitten tapa tästä joku ruoka vaikka yksville. Ja vähän naamaria. Mikä vain nyt kusella tässä pihallaan. Täällä on niinku kesä tämmönen ilta, niin nyt mennään nukkumaan, tulee aamu sitten. Eipä kyllä meidän pakko nukkua edes vielä. Tässähän meillä on aikaa saattaa näitä tavallaan näitä peltejä kiinni. Laitetaan nyt takaa kontti ekana. Niitä on nyt aika helppo laittaa. Tästä vaan takkaa kiinni ja tässä nyt saa sitten oikealle kohdalle tuohon, että tulee se V-merkki tuohon. Noin. Sitten vaan nostetaan tuosta ja kiinnikkeet on niinku molemmilla puolella kaksi tämmöstä. Nyt en muista mikä koko, mutta olisiko ollut tuo 7 kai ehkä. En ole kyllä yhtään varma, vaan oliko se, se taisi olla kutonen muuten. No kutonen se oli. Noin. Sieltä se kiinni. Samaa toista puolelta. Nyt on laitettu auton takakonttisti kiinni. Mä nyt kontti saa ihan auki. Kuitenkin laitetaan kohta sähköt. Sitten tällä takapenki tässä oven kulmalla täyteen ei ole pakko laittaa, mutta laitetaan takapenki kiinni myös. Tämä on tosi helppo laittaa. Siitä vaan kun tulee tuo kohta. Tämä on sitten 9 mm taas vaihteeksi. Sieltä haetaan 9 mm ja tämä tulee vaan kahdella kiinni. Niin kuin näistä reunoista, tämä on helppo nähdä onneksi. Noin, ja toinen on tällä sitten kuskipenki tuolla takana, noin. Penkithän tulee niinku nämä etten tulee 4 kiinni, mutta takkaa tulee vain 2. Ei tarvii ehtää tätä perältä sitten mitään, ei tule löytymään. Nyt tähän laitan toista penkkiä kiinni, vaan laitanko? Voihan mä sen laittaa, vaikka mulla oli alun perin puhe, että mä laitan sitä, mutta no, laitetaan nyt kiinni. Tämä on sitä varten sitten mennään sitten rehveille, niin on meillä penkki tuossa valmiina. Mutta ei sitä ole niinku pakko tietenkään. Mennään leimasta läpi vaikka, jotta riittää, on kuskin penkki, se riittää. Noin. Minä on 2, vielä varmistettu, että kaikki on varmasti kiinni. Tuo on. Meillä tuo 4. Tuo näköjään unohtuu mennäkään laittaa, mutta noin. Nyt on auton penkit laitettu ja takakonttista laitetaan nämä puskurit. Tämä on helppo myös laittaa. Eli frontti on etupuskuri, laitetaan vaan tuosta. Kuinka se antaa laittaa? Eikö aina laittaa? Antaa. Sitten tuossa on tuo grille, mutta grille laitetaan vasta sähköä laton jälkeen. Se voi laittaa sen viimeisenä, ei ole kiire niille. Mutta tosissaan nämä tulee 8 mm kiinni. 2. Tätä pitää niinku tälleen zoomata, että ne kahtoo. Niin, tässä molemmilla puolella on niinku 1 8 mm. No siitä, noin. Ja sitten sama etupuolelle tietenkin. Melkein voitais laittaa nuo auto-ovet meillekin kiinni.
Sen jälkeen lähtee unille. Autovetki on helppo laittaa. Nähdään, että oikea ovi tulee tänne puolelle. Noin. Haetaan nyt toinenkin ovi, mutta se tulee kymppimielisellä kiinni tuo. Noin. Laitetaan työkalupakista kymppimillinen. Kannattaa laittaa aina ovet ja ne fendereitä, näitä lokasuojia. Ainakaan on kattoon. Taitaa nämä helpommin laittaa kiinni. Joo, mikäs nyt tuli? Ei mene ollenkaan. No sieltä se tuli. Noin. Nyt kun tämä on valmis, niin varmaan siirrytään sitten sen unten paljon, kun luvattiin. Jos aamulla on sitten sähköjen laittu meillä, mistä on ollut puhetta. Ja tuo radiaattorin laitto autoon vielä. Nyt on vaikka minkälaista tavaraa radioa, nämä piti laittaa nuo. Ja jos saa tietenkään tänne autoon valmiiksi vielä, mutta aika lähelle päästään. Ensi jaksosta enää viimeistelyt, niin kaikki on kunnossa. Ja näin herätti suoraan just aamulla, hyvää. Hoho, nyt heräs väärällä jalalla, ajako huuttaa heti. Laitetaan aamukäynti röökillä ja ruvetaan nyt hommia. Eli laitetaan ekaks vaikka se radiaattori tuohon kiinni. Ennen laitetaan nyt tuossa sähköt lopussa sitten. On helppo laittaa kaikki, tähänkin tarvii sähköt, niin helppo kun tämä on kiinnittely. Tämä taisi tulla olla 7, en ole ihan varma, mutta katsotaan. Katsotaan tämä rööki poltetaan se loppuun. Noin. Teetetään pois tämä. No heitähän se pois. Noin. Seiska takkasi jompi, kun me katsotaan nyt. Seiska se oli joo. Tämä tulee siis 4 joka kulmasta vaan. Tämänkin voi sitten vaihtaa, mikä tilattiin itsekin se eka jaksosta. Oliko se tukan jakson tilattiin se? Katalogin kautta tilattiin se parempikin tavallaan kisakäyttöradiaattori. Nyt soi puhelin, niin mennään vastaamaan. Kuka soittaa? Kuka soittaa? Hei, mister Tohvakka. Kato, tuo isäntä, Tohvakan isäntä. Joo, terve. Tuonne nyt saatiin keikka taas. Joo, ei tarvitse töitä tehdä. No nyt ei kyllä kerki, kun täällä on auton kasaus kesken, mutta joo, katsotaan, no hei hei. Tämä on vähän kyseenalainen keikka, koska tilanne on se, että se on tuolla kaukana kylällä maatilaa. Täällä ympäri mappia on niinku heinäpaaleja, niitä valkoisia, mitä on teitten varsilla oikeastikin. Niin ne pitäisi niinku viedä traktorilla tuonne äijälle, tai varmaan kuin 20, en muista tarkkaan, mutta ympäri mappeita on täällä. Ja niinku täällä asti. Se on tosi ärsyttävä keikka saada ne kyyttiin. Mä nyt suosittelen kaikkia skippaamaan ton keikan, ainakin aloittelijoita. Tuo kannattaa sitä vaikka saveen lopussa hoitaa, se ei ole muuta tekemistä, mutta on sen verran ärsyttävä, että mä ikinä otan itsekään tehnyt legitisti. Eli suosittelen skippaamaan sen pois, mutta nyt sitten pitää laittaa radiaattorin letkut myös. Näitä on 3 siis näitä. Nämäkin ei sitten nesteet voida pihalle autosta. Siinä mielessä tärkeä. Tänne laitetaan kaikki nuo 3 kiinni. Sitten pitää ruuvata ne tuohon vielä niin kuin nulla klemmarilla kiinni. Nämä on vähän hankala laittaa. Mutta koettakaa nyt tästä ottaa. Selvä, eli 1 tulee tähän. 2 niin kuin tästä ja 3 tulee ihan alas. Kohta näette. Tuolla myös kommentissa kiistelyä sitä Kiljun teosta, että tuleeko se 5 vai 6 sokeria, niin sittenpä näette, kun mä sen teen.
Mutta aina itse tehnyt viidellä sen. Ja se on aina ollut se hyvä maksimi, 170. Ja kun on aina kommentissa muutama väittää, että se pitäisi laittaa 6. Se on voinut muuttua kyllä, mutta epäilen kyllä, että minunkin, tai tietenkin aika varmaksi, mutta se taktiikalla myös kyllä toimii se. Mutta kilunnut hommia vielä, pääsikö me tässä mökillä mennä hakemaan semmoinen ämpäri ekaan. Eikä se on niinku tuo kiinni ja tuo. Laitetaan tuosta tuo seuraavaksi. Nyt tässä kannattaa olla tarkka, että ei oikeasti jää mikään irti. Tuohon ei tule mitään, mutta tuossa on seuraava sitten. Noin. Ja viimeinen tulee tuonne. Nyt tässä kohtaa sitten haetaan tätä sisältä se hihna. Tämä näin. Aturihihna, tämä on tärkeä. Laitetaan tuohon autoon noin kiinni, tuosta säädetään, kun käynnistetään koneen. Ja tuo ruuvi saa olla auki, säädö ajaa. Laitetaan tässä kohtaa sytytystulpat vähän myöhässä, mutta parempi kuin ei milloinkaan. Näin tälle väliä, mihin nämä lyötte. Laitetaan vain kaikki niin kuin 4 noihin reikkiin. Täyttävä tältä niinku tulppa-avoe, tämmönen. Bannersetissä on tämmönen niinku tulppa-avoe. Muuten ei saatu tulppia laitettua kiinni. Eli eikö vaan kiinni? No nyt täytyy laittaa seuraavaksi sähkö tavallaan, se elektriikkisysteemi. Ei laita vielä sähköä, vaan laittaa elektriikkisysteemi. Täytyy se vaan aika... Kyllä aika pitkälle venyy tämä jakso, kun se on mennyt joko jotain varttia. Mennään vielä pääsee laittamaan sähköjä ees. Tämä sähköhomma tästä. Tulee niinku tonne runkoonkin niin tuo moduuli tavallaan. Tuo pitää laittaa saman tienkin. Se oli vissi, oliko tuo 8 millin tasolla. Tai 9. 8 se oli joo. Tämmönen, että se autoakkua on, mutta sen voi jo hakkea tuolta. Missä se nyt oli se autoakku? Ostinko mä autoakku viimeksi ollenkaan muuten? Toivon mukaan mä oon sen ostanut, koska mun piti ostaa autoakku. Ja sitten kauppareissu mä olin ostaa, että mä teen virheen. Se piti ehdottomasti autoakku ostaa meihin. Tällä näköjään ei ole autoakku, eli meidän pitää tavallaan se improvisoida. Täällähän on autoakku täällä. Tämä on niinku tavallaan tämmönen ihan niinku hätäakku. Laitetaan laturiin tämä. Ei kannattaa aina ostaa kaupalta se tavallaan se parempi akku. Mulla on niinku oikeesti unohtunut se. Tai sit se on niinku tällä traktorin kyvissä. Mun piti oikeesti ostaa autoakku. Aika varma, että se nyt näköjään sitten oli, että ne unohtuu. Joo, mutta ei se on niinku vakava, ei tuo haittaa. Olen toivottu tekemään ylimääräinen kauppareissu ehkä, mutta... Se on sitä sen ajan murhe. Laitetaan sitä kiinni täältä bensapumppu. Se on helppo laittaa. Ainakin pitäisi olla helppo tuolta, noin. Tämäkin pitää tietenkin tästä ruuvata kiinni tuosta. Nehän nyt vajaa niinku sähkötkin pensä laittaa niinku kahdessa osassa sitten. Oliko se 7 ees? On se 7, eli 7 millisellä kertaa 2. Vasen ja oikein. Paitsi, että nyt se ei aina laittaa sitä. No siellä se on. Noi. Sitten on enää tämä viimeinen ja tämä Fuel Strideri. Tämäkin tulee tänne niin kuin, tavallaan tänne. Mikä on katto runko tuohon reunaan kiinni. Noin. Tarvitaan taas 8 millistä. Muistin mukaan. Tuo tulee vaan yhdellä sitten kiinni. Tää niinku takaapäin. Noin. Se on nyt on siinä. Nyt on tavallaan auto sähköjä vaille valmis periaatteessa. Sähkörullahan on tämmönen. Spring messi täällä. Kyllä kannattaa pitää tallessa. Sitten ruvetaan laittamaan sähköä vaikka takapäästä alkaa, eli...
Elikkä nyt sitten tarkkaan. Mä itsekään tää homma nyt oikeesti osaa silleen varmasti, mutta tää ei homma voi tehdä väärin. Eli muistakin, että tää ei voi tehdä väärin. Antakaa, se voi kustaa, että laittaa liian vähän johtoa, ja sitten se ei lähde autokäyntiin, mutta sen pitää sitten laittaa lisää niitä johtoja. Ja niin kun alkaa tästä tämä takahomma, takavalo, niin otetaan tuota niin usein nappista tuo, tähän usein nappia. Saatiin ensimmäinen niin takavalo kiinni, toinen takavalo, sama homma. Meillä on autossa takavalot kiinni. Tämä en tiedä, mikä niin tuo konnektori tuossa on, mutta se nyt selvii kohta. Että ne pitäisi niin laittaa esimerkiksi tuo pieni hetki, tavataan nyt ovet tästä vielä. Sähkö ei laittaa vaan tämmöstä niinku ärsyttävää hommaa. Joku tyyli nyt oppii vähänkin, miten ne pitää laittaa, niin tietää suunnilleen. Nyt se pitää nyt laittaa, nyt tää saa bensatankkiin tuo bensatankki tuo mittari toimimaan tällä hetkellä. Tämä on vähän vaikea laittaa. En tiedä miksi tämä on näin vaikeasti tämä tehty. Tää on fueltankki. Noin, se otti sen, kun painettiin usein näppäin tää. Täältä on takapää on laitettu. Nyt on niinku, takavalosta nyt on niinku bensamittari. Jos tässä on laittaa auton popit sun muut, niin se pitää takapäästä myös laittaa. Tänne tulee vahvistaa sun muut sitten. Vahvistin meidän virta etukautta ja sitten niin kajarit tulee tästä, niin kajareihin virta. Se ei ole vaikea, mutta siis se on sitten myöhemmin ajan homma, jos sinne asti mennään. No tässä kohtaa, niin me pitäisi nyt tavallaan saada auto, niin esim. Virta, tuohon virtalukkoon. Sitten niin valot sun muut, mutta nyt se kannattaa niin mennä laittaa tuo akku paikalleen. Ihan mallina tuohon. Noin. Tässä kohtaa niin melkein auto akuun pakko olla kiinni. Sitten tulee tää niin laittamaan, että moottoritellä. Tässä on niin main harnessi konnektori, noin. Tulee esimerkiksi tuohon vaikka. Regulaattorin kiinni. Tulee toinen. Et ei mennyt regulaattorin kiinni, se tulee niin missiin tänne. Etuvaloille, noin. Pysyttekö mukana? Sitten pysy niin, aina kun tulee tuo nuoli tai tuo viiva, niin sitten itse asiassa niin tälle ees taas niin panelle, että kyllä se jossain kohdassa sitten menee. Laitetaan sitten tuon niin radiaattori, niin tämä on niin tuuletin. Tota seuraava etuvaloille, tämän saa tuolta tuon vasen etuvaloa. Tässä tuolta ei ottaa muuten tuosta vielä. Tämä on vähän niin kuin mullekin akuammuntaa tämä. Tässä se kannattaa laittaa tässä kohtaa, niin on tuo laturin tuo virta. Eli tuo möykyn virta pitäisi nyt saada. Eli tuosta alternaattori sitten tuonne. Nyt saatiin niin laturille virta. Toista, tuo ignition koodi on tietenkin tuo virtalukko. Se ei ottanut sitä minkään takia. Mä en tiedä, miksi se on ottanut sitä nyt. Nyt se otti jonkun tuolta etupaneelista. Noin saatiin vissiin se virtalukko. Niin kun sä nyt näet, vaan tämmöstä niinku hakuammuntaa vähän. Ei tiedä, milloin se menee kiinni ja mikä menee kiinni. Niin tavallaan niinku tuolleen tuohon niinku V-merkistä V-merkkiin tavallaan. Se on, kyllä se sitten osuu. Että se on niinku tärkeää niinku laittaa, että on radiaattorilla tuo johto, sitten on laturilla johto. Sitten meidän pitää varata tuo startti nyt pitää avata sitten tässä, kun tämä on tosi tärkeä kohta tämä. Niin tässä pitää varata tuo startin tuo. Se on siis 7 millinen. Niin tämä nyt avataan. Se toinen oikea puoli saa jää kiinni. Avataan tuo, niin laitetaan tavallaan akun napaa tuohon sitten start. Noin, negatiivia. Onko se nyt väärä tuo? Oli positiivinen, joo. Toista laittaa kiinni jo tuon. Sä eikä saa jättää, ei kannata jättää tää auki. Saman tien kiinni. Eikö se ei vielä mennytkään sinne? Oho, nyt se meni tuon väärä just laittu. Tähän minäkin mietitään. Toki pitää laittaa kiinni. Molemmat niinku nuot pitää laittaa kiinni.
Katsotaan nyt ekaa, että nyt ottaa positiivisen sinne pala etupuolelle. Tähän nyt se. Noin, tuo oli valokonnektori. Mä en tiedä, miksi senkin tuosta otti. Tässä on tuo niinku akun napaatun. Sen on laittaa sitä. Mitäkö ennen tämä homma näin vaikea ollut? Nytte. Nyt se meni, okei. Oli vähän säätöä, mutta nyt saattiin se vaan laittaa kiinni. Kun ekaan vedetään positiivinen kiinni, startsa nyt tuo kiinni ja sitten tuolla laitetaan vitosilla kiinni. Eli kutonen starttiin, vitonen tuohon tavallaan takimmaiseen positiiviseen. Niin tuohon vitonen. Ja mä näytän, niin ettei tietenkään lähde autokäyntiin, se on tosi selvä. Noi. Se on niinku tavallaan auton sähköt mennäkin jopa oikeasti laitettuun. Tässä nyt ei niinku puuttu ennen kuin... Ja niinku tältä just niinku valoilta puuttuu nämä viimeisimmät. Tuosta puuttuu yksi. Tuolla on jo valmiina. Mä en tiedä miksi toinen, että ei ole tarttunut tonne. Miksi ei ole tullut tuolle valolle? Nyt siinä on se konnektori täällä. Ja valot on valmiina, kun tulee tämä johto tähän. Sitten on, niinku näyttää valot on valmiina nytten. Nyt vois laittaa ne valoon niinku... Umpiot tuohon kiinni. Pallerot. Nytkö ei sitä? Varmaan niitä voi katsella, että mikä puuttuu. Puuttuu joku. Niin kuin kakkospareli niin meillä on vielä irti. Ja tietenkin radio puuttuu, kun meillä radio on laitettu ollenkaan tuonne auttoon. Laitapa nyt radio tuohon kiinni. Radio on tässä näin. Katalogin kautta saa paremmankin radion. Tämänkin kyllä ajaa. Asiassa ajaa hyvin. Tikkäs. Noin. Nyt sitten laitetaan radio vielä kiinni tuohon virtaan. Näköjään tuo valokin kytki vielä irti. Nyt on siis valot päällä. Niin kun vaan painetaan valonappe, niin syttyy valot. Nyt vissiin enää puuttuu radio. Vai joko se otti sen, että radio on helpointa sääpuolilta laittaa melkein kiinni. Ennen ota niinku valoa, kun katkaisin ja mulle valittaa. Saatiin, niinku näette, saatiin radiolle virrat. Nyt tämä auto on vissi sitten valmis. Niin vois laittaa startista käyntiin, kun laittaa sakunnavat kiinni ja nesteet sisälle. Mutta... Ikinä ei voi niinku varmaan kannattaa nyt kahteen kertaan, kun kaikki on läpi täällä. Ja varsinkin jos ei tähän autokäyntiin, niin mä tällä testaa, että kaikki on oikeasti kiinni. Tuolla nyt radioharjaisin pukittaa, kun tuolla on niinku tyhjiä liittimiä. Se yrittää siihen tarjota jotain. Tuo ensi jakso laitetaan sitten fenderit kiinni, eli nuo lätkät tuohon. Tuo etuvalot otetaan kiinni, sitten se etukritillä tuohon kiinni ja koneen peltään esteitä kaikki, niinpä sitten päästään testaamaan, että lähteekö auto käyntiin. Tai sitten se akku on meillä varmaan ongelma, että meillä akussa virtaa. Täytyy tästä akku ottaa nyt pois. Nyt se saa ottaa, siis koska nyt on niinku laitettu nuo liittimet, nyt se voi ottaa laturin tänne. Tai vaikka toi nyt ei lähde käyntiin tuolta, meidän pitää hakea kylältä uusi akku. Tässä samalla resloin, voi hakea se kiluämpäri samalla näyttää samalla mökki, miltä se näyttää. Miten pääsee mökkisaareen, joo. Olipa kyllä nyt... Ihan hyvin meitä on sähköä laittu nyt, vaikka olikin pientä säätöä, mutta... Nyt uskon, että auto lähtee käyntiin. Jos vakuussa on virtaa, mutta kiitoksia katsojille ja... Me palataan taas tutorialin merkeissä asti ja myöhemmin, se on... Kiitos ja näkemiin. Ai, että kun on...